Niin se on, että tässä ollaan nyt oltu viisi kuukautta ollaan oltu punnertamatta ja pitäisi nyt sitten lähteä kokeilemaan, että onko ne mitenkä surkastuneet nuo lihakset. Eikä se auta. Kyllä nyt on kuntoutukset on kuntouteltu. Pitäis ruveta rakentamaan treeniohjelmaa sitten yläropalle. Ruvetaanko ottaa vähän alkulämpöjä. Ikään kuin juu. Sitten kevyillä nousuilla ruvetaan rakentamaan tästä. Otetaan ensin vaikka 50 tuolla. Joo. Katsotaan miltä se tuntuu. Jos me sitten vaikka pistetään 60 ilman muuta. No, olisiko sitten vaikka 70? No, kokeillaan ihmeessä. Saattaa olla, että rupeaa jo vähän tuntumaan. Rupeaa se painamaan jo. 80. Ja niin. Ruvetaanko ottaa jo vähän vauhtia, että saatais koko roppaan vähän niin tuntumaan. Saadaan tuo ketju toimimaan. Ranteeseen ottaa niinku eniten. Ei mulla ikinä ota ranteeseen. Uusi paiva löydetty. Jipii. Eipähän se silloin auta, kun laittaa chiteet ja toivotaan, että olisi apua näistä tuo. Jotenkin oli niin huono asento ranteella äsken tuossa. 90 sitten.
Jees. Rintalihaksen, mitä ei? Kaikkea sitä. Joo. Kyllä auttoi nää. Mitenhän ne ranteet on päässyt noin heikko kunto. Anahat huttu satane. Kokeillaanpa sitä, mitä se tuntuu. Herregu. Oho, ruotsia puhuu. Justis. Joo, äärimmäisen hyvältä kyllä. Raskasta, mutta hyvältä pumppu. Kyllä se homma lähtee tästä taas. Usukaa vaan. Apuliikkeen pariin. Kokeillaanko vaikka 20 ensin? Tippuu ämyrit päästä. Wup. Wup. Aika rauhalliset treenit. Ei vihti rääkätä avaa hirviästi. Mutta siitäpä se lähtee. Otetaanko sitten vaikka 26? Se kuulostaa hyvältä. Let's do it. No joo. 30. Sehän on vähän niinkö sakeli ilmaa työnteessä. Ei nämä vielä kyllä tunnu, ei missään. Nonni. Nyt on tehty hauvis jännettä rasittavat liikkeet läpi, niin nyt tohtii repiä vähän enempi, kun ruvetaan olkapäitä ottaa. Sitten tehdään vähän ripareita tuossa. 15 sillä tuosta vaikka alkuun. Ollaan tällä Ruotsin piitimessä reenaa. Asat tänään. Mä oon töissä täällä ja ensi viikolla alkaakin sitten loma. Ei että se höllässä. Tää lähtee vähän reissaamaan. Otetaanko millä? 20. Mitä täällä on? 20.
Oh niin. Vähän ruppee olemaan jo tekemisen meininkiä. Pertana sukko. Siitä sitten 22,5. Tuolta lähtee kuule. Älä yllä siinä. Viimeisen päälle. Otetaanko tuosta nyt seuraavaksi vaikka sitten perinteisesti hauiksi? Aina voit tehdä hauiksi. Sehän me tiedettiinkin jo. Kaksikymppisillä 20 toistua. 10 peräpyörä. Ihan kyllä puntuu. Siellä missä kuuluu. No jos minä tehdään vähän hammereita. Ne tuntuu aina hyvältä. Otetahan sitten ojentajat ja olkapäät vielä tähän loppuviimeen. Ja aina täydellä takaa. Silloin kun tehdään ojentajia. Sitten vielä takaolkapäät. Avottu. Otetaan reenin päälle vielä 100 metriä vetoa tästä. Kokeillaan. Että. Aika hyvä reeni kyllä saatiin. Murkinaa ja pesulle ja leppää. Kakkosta sisään. Kutten.
Se oli sitten 5 kappaletta kinksejä. Mihin se hävisi? No se otti ne sinne. Selvä homma. Eiköhän sitä tuolla mennä. Försää. Varmaan haluais ottaa rahuriakin. Onko mulla ruunu? Ja niin. Pyörittiin. Leffa pyöri. Nyt hölläsee.